Piri. Mä en tiedä, se puhuu eniten, mutta se ei ikinä heittää hyvällä. Huhhuh. Mä en voi sanoa taas Piri. Et nyt. Meillä on monta joukkuessa. Se on jollain tavalla taas Piri, Luke, Petteri Forsell omalla tavalla. Siinä on monta. Jesse Joronen. Mä oon huomannut, että se huutaa ja kiroilee aika paljon kentällä, kun se on hävinnyt. Se voi olla minä. Mulla on aina aika paljon tavaraa mukana, jos mä oon menossa Vaasaan tai lomalle maajoukkuereison jälkeen. Ja siellä on myös näitä game readya ja foam rollereita ja tällaisia juttuja. Pakko olla joku hyvä kirja, läppäri ja astmalääke.